vietimme sukumme vallassaolon 300-vuotisjuhlaa. Ja sinä iltana ei mikään tähti loistanut kirkkaammin kuin oma suloinen Anastasiani, nuorin pojan tyttäreni. Hän rukoili, etten palaisi Pariisiin. Siksi olin teettänyt hänelle aivan erityisen lahjan lievittääkseni hänen ikävänsä ja minunkin. Minullekko? Onko se korurasia? Dimitri, heti takaisin keittiöön! Atso. Se on meidän laulumme. Soita se ennen kuin menet nukkumaan ja kuvittele, että minä laulan. Taas muistat, luokseni saavuthan kerran joulukuun aikaan. Luehan tuosta. Yhdessä Pariisissa. Mekä? Oi isoäiti!